Suomalaiset. Olen tällä hetkellä vammainen. Ja siihen tarvitsen apua, mutta sitä en yhteiskunnalta saa. Tai kyllä yhteiskunnalta apua saa, kun on jostain kaukaa, mutta ei suomalainen sitä saa, vaikka siitä on joskus maksanut verojakin. Näin se menee. Siis maahamme tulee henkilöitä, jotka sanovat, että meillä on oikeuksia, kaiken näköisiä. Mielestäni sotaveteraaneilla on oikeuksia. He ovat tehneet töitä. Minun isänikin oli sotaveteraani. Se oli sodassa lähes 4 vuotta. Tämä on väärin, että suomalaisia aletaan syyttää akaristiporukaksi, jos ne vaativat oikeuksia omassa maassaan. Siis me suomalaiset, me olemme surrettu ryhmä ja vaadimme sitä, että meille tulee oikeuksia. Ja minäkin vaadin nytten, tai pyydän oikeuksia. Me tarvitsen sitä apuvälinettä, mutta minä tarvitsen siihen myös energiaa. Ja suomalainen yhteiskunta ja oikeusjärjestelmä, se ei sitä minulle suo. Mutta nyt pyydän niitä isänmaallisia voimia apuun, jotka on suomalaisia. Siis suomalaisia, eikä häpeä sitä. Kiitos. Alla on ohjeet.